Niin, en tiedä, tääkin katkes äsken tää. Tiottiko se sinne äsken video, että meni yhtäkkiä tukita vormaattiin. Niin, että tää on raskas polkee nyt, kun tässä on vaihteita siis tässä pyörässä. Katsotaan nyt kuinka kauan tää kestää tehdä. Niin, toi jalkakin on vähän semmonen tällä, niin menee tonne renkaaseen kiinni. Kai kun vähän tärisee, niin menee tolleen noin kiinni. Semmosta. Se on hyvä, että tekee aina välillä videoita. Tavallaan niinku pyörän esittelyä tässä. Semmosta. Kaikki yksityiskohdat. Niin, näistä ketjuista otin pienen palasen pois, kun oli ihan löysällä. Että olisikohan siinä mitään jotain tikunpätkää tossa? Tikunpätkää, niin ei pitää tahdi sormia. Onko on liian kireellä? Tämmöstä. Näin. Joo, nyt tää pelittää. Mä en tiedä, mitä tää rupesi tuossa, että Formantink. Löi sen punaiselle toi. En tiedä. Tuntuu, että mitä vähemmän tekee videoita, että vähemmän tekee videoita, siis tuntuu, että rupee noin, ettei osaa niinku enää kauheasti tehdä sitten, että kun jäänyt aika vähille se. En tiedä. Semmosta se on. Täytyisikö se vaan ruveta joka päivä, että kuvaa sitten aina. No vaikka itteensä sitten. Että
semmoista. Joo, että... Tuo en tiedä, että tää on kyllä raskas tää välillä. Semmosta. Mutta se siitä, me jatkamme lenkkelyä. Ehkä saan tuohon nyt ton jalan tän näin tästä. Se on vähän semmonen tempulite. Menee tonne vähän niinku semmonen pieni töys, joka semmonen tärin tulee, menee äkkiä tonne tollain noin. Tällainen. Täytyy olla isompi takaratas. Vie tosta. Olisikohan se kevyempi? En tiedä sanoa. Made in Finland. Tää joskus aikoinaan hommattiin tuo Nokian pyörästä. Silloin oli Nokian pyörä silloin. Hommattu Nokian pyörästä. Mutta sitä ei enää oo. Sitä paikkaa. Semmosta. Tätä näin sitten. Jaa, siellä tulee. Nää korjaa vissiin tuota asfalttia tuo. Joo. Kyllä siinä vaan kova liikenne tossakin. Menee. Mikäs siinä meni? Vesi vie, mikä siinä lukee? Täytyykin ruveta tekemään useammin näitä videoita. Tulis vähän sitä juttuakin sitten, ettei oo niin semmonen hissunkissu sitten aina. Tää siellä menee auto. Stena meni taas siinä. Ettei vaan sitten... Se tuppaa, että menee ihan sillä hiljaiseksi sitten, jos ei höpötä mitään, että... Sano niin kuin asiaa sitten, että kuinka asia on, että... Mitenkä asiat sitten on, että tota... Yleensäkin, että... Julkupyöräilystä siis esimerkiksi kanssa. Kuinka pillari kulkee? Näillä on raskas sitten. Mutta saa liikuntaa ainakin. Semmosta. Näillä tulee noin ylämäät talutettua, kun sitten, että semmoista. Mutta ei se mitään. Se on sitä liikuntaa. Semmoista. Jaha. Kaista sitten voisi jatkaa matkaa. Semmoista. Kyllähän tässä nyt akku jotenkin kestää. Joo. GoPro 7. Semmosta. Katsellaan, jos tällä matkalla tulee jotain mielenkiintoista kuvattavaa, niin kuvataan sitten. Niin.
Vähän oli tätä pyörän esittelyä samalla. Tällainen. Yksi vaihteinen. Ei oo vaihteita. Tuotin ne... Taka saa ne sitten paikalle kun haluaa sitten ne... Takasi. Kolmivaihteiseksi. Semmosta. Tällaista. Näin.